Niin, paskatauon jälkeen on nyt sitten käyty taas salilla. Tää on sitä, kun tarvitaan kärsivällisyyttä ja irtipäästämistaitoa. Nyt kun treeni tökkää, kun tulee vaikka kipeäksi, niin kuinka helppo se olisikin sitten vaan miettiä, että no voi paska, tää oli tässä ja ei tää tästä. Ja nyt mulla on taas kohta kipeä polvia. Ja ensi viikkokin on vielä menkkaviikkoja. Taas tulee taukoja. Mutta nyt voisit ajatella myös, että okei, nyt on näin. Okei, nyt on näin. Okei, nyt on näin ja sitten jatkuu kun jatkuu. Aika hyvä taito. Olen huomannut, että todella merkittävä taito. Kun haluaa, että se treeni oikeasti säilyy siellä elämässä, niin on juuri tämä, että päästä irti ja hyväksy tilanne niin kuin se on ja toimi tilanteessa parhaaksi katsomallasi tavalla, mutta älä